Mulle tärkeintä silloin, kun me kohdataan potilaan ja omaisten kanssa, on sellainen avoin ja rehellinen vuorovaikutussuhde, missä kaikki tuntee tulevansa kuulluksi. Osaston lääkärin työ on käytännössä sellaista, että huolehditaan muiden ammattiryhmien kanssa semmoisesta arjen sujuvuudesta sairaalassa. Vakella työskentely on ollut tosi mukavaa ja on semmoinen olo, että tulee työntekijänä kuulluksi ja meillä on ollut sellainen hauska ilmapiiri, että oikeasti tuntuu, että asiat menee eteenpäin. Lääkärille kouluttautuminen on tosi tärkeä juttu ja Vakella se on otettu tosi hyvin huomioon ja nekin on suorittamassa justiinsa erityispätevyyttä, jota Vake tukee. Vakelle kannattaa tulla töihin sen takia, että meillä on tosi hyvä tiimi ja on monenlaisia tyyppejä ja monenlaisilla taidoilla. Se on tosi kiva, että pääsee kysymään sellaisia asioita, joita muita ei välttämättä tulisi kysyttyä. Hyvä. Parempi. Paras. Tule meille hyvän tekijäksi.